Niin suloisen ja hemmotellun minä hukutan. Hänen tykönsä tulee paimen ja laumoinensa. He pystyttävät telttansa häntä vastaan ylt ympäri, syöttävät alansa kukin. Julistakaa häntä vastaan pyhää sota, jihad. Nouskaa ja menkää, ja mitä nämä sanoo? Nouskaa ja menkää me puolipäivän aikaa, voi meitä sillä päivä painuu, sillä illan varjot pitenevät. Nouskaa ja menkää me yöllä ja hävittäkää hänen linnansa. Se linna kuvaa sitä turvapaikkaa, sitä meidän turvaa, niin yöllä, että nyt tulee semmoinen sopiva pimeä hetki. Ja tästä Isiksestä on kerrottu, että heillä semmoinen entinen isisläinen, joka on lähtenyt pois, ja on nyt muistaakseni joku Saksan tiedustelun sitten jäsenenä siellä, niin se on kertonut, että Isiksellä on semmoinen suunnitelma, että ne tuo tänne tarpeeksi joukkoja, ja sitten tiettynä päivämääränä kaikkialla yhtä aikaa rupeaa paukkuun. Tämä on niin kuin semmoista pientä harjoittelua, kun on näkynyt jossakin, niin ne on valmistanut, ja tämä horjumaton kansa kaukaa, jonka kieltä me ei tunneta, niin se on tuotu tänne. Päivä päivien joukossa alkaa paukkuu ympäriltä. Tulee täys kaos, vallankumous ja nämä ottaa vallan. Tai ainakin pyrkii siihen. Tuossa on muuten semmoinen harmi, kun mä olin noita leivoksista. Mä olisin tuonut teille juustosarvia. Tiedättekö mikä on juustosarven tarina? Joo. Ne on croissant, joo. Crescent, se on kuun sirppi. Niitä kun ensi kerralla kun syöt semmoista, niin sinä voit muistaa sitä juhlapäivää, jolloin ne kehitettiin sitä varten, kun Eurooppa voitti islamin. Tämä harjoitus on käyty pojat ennenkin. Sano se loppulause vähän lujempaa. Niin, että tämä harjoitus on käyty ennenkin. Nämä leivokset on tehty, nämä croissantit, juustosarvet, ne on tehty, eurooppalaiset teki ne sen kunniaksi, kun voitettiin islamilainen invaasio satoja vuosia sitten. Okei. Että ensi kerralla, kun meidät voisarve ostaa, niin voit syödä sieltä yhden kuun sirpin ja miettiä, mikä se on se voitto. Ai se on sen tausta. Se on sen tausta. Liittyykö se tähän katoon, oliko se 700, mitä sanoisi, 620 islamilaisuus nousi ja sitten Espanja miehitti vähän 700 joku. Se on viimeisimpänä, muistaakseni se liittyy tänne, kun ne Viennaan tuli. Ne on Viennan porteilla, täällä joku blogikin, jossa on vähän erikoistakin kirjoitusta, mutta sinne tulivat ja se islami näytti, että se valtaa koko Euroopan, niin siellä oli kristittyjä armeija sitten ja ne puhalsi pelin poikki. Vähemmistössä altavastaajana sieltä viimeisellä linnakkeella niin ne voitti ja kukisti ne armeijat ja ne ajettiin pois sitten. Tätä on tapahtunut koko viimeinen 1300 vuotta, niin monta kertaa tämä harjoitus. Mä muistan, kun niinku ristiretket, kun niitä tuodaan meille, että ne oli paha asia. Minun mielestä siinä tehtiin isoja virheitä. Siinä ei sitä ole sillä lailla pitänyt lähteä ryöstämään niin kuin ne teki, mutta pitää muistaa se pohja, että oli satoja vuosia sitä ennen tämä idän kirkko, niin ne oli huutaneet Eurooppaa, että auttakaa meitä tapetaan. Siellä oli niin kuin ISIS menossa, siellä päitä löytiin, mutta tapettiin niitä Lähi-idän kristittyjä siellä vuosista 600 sinne 1000 vuoteen asti. Ja mitä sitten tapahtui, niin lopulta sitten Eurooppa vastasi hätähuutoon ja alkoi ristiretket ja lähdettiin taistelemaan ja vapauttaa sitä islamilaista vallasta. No, se hengellinen ongelmahan siellä oli se pääasiallinen ongelma sitten, mutta siinäkin näin niin oikeassa kontekstissa nämä asiat nähdään, että jos me pitkä aikaa pyöritetään näitä asioita, niin kohta nähdään, että se oli paha asia, kun länsiliittoma hyökkäsi toisessa maailmansodassa Hitleriä vastaan ja tämän järjestelmän vastaan. Että jos menee aikaa, niin me selitetään asiat aina päinvastoin, tai että oikeammin, että se Suomi oli se hirviän paha siinä, joka hyökkäsi Neuvostoliittoon ja yritti tuhota Neuvostoliitto ja valloittaa Neuvostoliitto. Että jos me ei nähdä, niin kuin me kerrotaan vain yksi puoli ristiretkistä, jos emme nähdä se, mikä se pohja oli siellä. Ja tämä näin niin kuin se ydinasia, että islami on levinnyt aina miekan kautta. Se on jopa symbolinen se käyrämiekkasi. Tiesitkö sä sitä, että Ollin kanssa ollaan ollut tekemässä. Siis tuolta Lappi-Tealasta löytyi semmoinen ikivanha riimukivi ja siinä lukee tämmöinen vuosiluku kuin 787. Ja se on se vuosiluku, kun viikinkit saivat Konstantinopolista avuhuudon, että tulkaa pelastamaan Eurooppaa invaasiosta. Joo. Silloin lähetettiin viikinkijoukkoja Englanti, kato kun ne oli, muslimit oli miehittänyt Espanjaa ja sieltä tuli niin kuin hätähuuto siihen.
Ja se oli nimenomaan Konstantinopoli, kun lähetti. Ja nämä oli ainuvat, kun oli pystynyt siellä Mustanmeren rannassa pysäyttämään islamilaiset aikaisemmin ensimmäisen kerran nämä kasarjuutalaisten kanssa. Ja ne tajusivat, että viikinkit, mikä hallitte meriliikennet ja on taitavia sotilaita, niin niitä lähetettiin Englantia ajamaan niitä Espanjasta tunkevia viikinkejä pois. Ja Suomesta lähetettiin täältä juuri näitä alueita, telja-alueita, niin Lapista lähti, oliko se 350 laivallista viikinkejä meni sotimaan Englantia. Ne oli siellä yli vuosisadan siellä torjumassa näitä muslimeja. Aivan. Ja se löytyi se historia, että tämä on huippusalainen ja se liittyy tähän semmilaisen miakkakin ja näihin kaikkiin. Ja tämä on mielenkiintoinen, että kun sä selitit tämän kroisantin, niin tässä on tosiaan siis, ja se on ainutlaatuinen kivi, se on Pohjoismaiden tärkein muistokivi, tänäkin päivänä se kivi. Ja siitä huolimatta sitten ei ole olemassa edes yhtä valokuvaa sitä kivestä. Se on niin salainen asia. Ja tuohon... Ei Petre Polki tykkää semmoisia julistella. Niin. Joo, ja meillä on niin vähän tiedetään historiasta, että no kiitos herralle eräänä päivänä meidän tietomme on täydellistä kirkkaudessa, me tiedetään sitten, mutta niin paljon henkilöitä ja historiaa semmoista, mikä katoaa. Mä tiedän itse, kun mä tutkin vähän sitä sukututkimusta, niin jaha, et saavuin taakse, niin sä et tiedä oikeastaan paljon mitään siitä, mitä on oikeasti ollut ja mitä on ollut. Meillä on niin tiedon rippeitä ja sitten saattaa olla jotakin kirjoituksia, me tiedetään, onko ne valheellisiakin. No tämä on se, mikä on totta, mutta tähän vielä tähän, miten tämä näkyy niin kuin kirouksena tämmöinen maahan tunkeutuminen tai tämmöinen, niin ajattelkaapa, mitä nyt nämä viimeaikaiset liittyen sitten esimerkiksi näihin islamistien tekoihin ja tämmöisiä, mitä on tullut, niin täällä sanotaan tällä lailla, koska et palvelut Herraa sinun Jumalasi ilolla ja sydämen halulla, kun sinulla oli yltäkyllen kaikkea, on sinun palveltava vihollisiasi, jotka Herra sinun kimppuusi lähettää nälässä, janossa ja alastomuudessa ja kaiken puutteessa, ja hän panee sinun kaulallesi rautaisen ikään kunnes hän sinut tuhoaa. Herra nostaa sinua vastaan kaukaisen kansan, joka tulee maa äärestä lentää niin kuin kotka, kansan, jonka kieltä sinä et ymmärrä. Tuimakatseisen kansan, joka ei armahda vanhaa eikä säälin nuorta. Se syö sinun karjasi hedelmä ja maasi hedelmä, kunnes sinä tuodut. Se ei jätä sinulle mitään, ei jyviä, ei viiniä, eikä öljyä, ei raavaittesi vasikoita, eikä lampauttesi karitsoita, kunnes on tehnyt sinusta lopun, ja se ahdistaa sinua kaikissa porteissasi, kunnes korkeat ja lujat muurisi, joihin sinä luotit, kukistuvat kaikkialla maassasi, rajat aukia siis. Se ahdistaa sinua kaikissa porteissasi, kaikilla sinun maassasi, jonka Herra sinun Jumalasi on sinulle antanut. Siinä hädässä ja ahdistuksessa, johon sinun vihollisesi saattaa sinut, sinä syöt oman kohtuusi enemmän, syöt poikiesi ja tyttärisi lihaa, jotka Herra sinun Jumalasi on sinulle antanut. Ja tässä kuvataan jälleen, että kuinka tuima katsee ne kansa kaukaa, joka kieltä ei ymmärtää, ne tulee ja ne muuttuukin herroiksi tänne sitten. Ja ne valtaa toinen paikka tässä samassa. Tämä on kirousta, mikä on kansa yllä. Muukalainen, joka asuu keskuudessasi, kohoaa sinun ylitsesi yhä ylemmäksi, mutta sinä painut aina alemmaksi. Hän lainaa sinulle, mutta sinä et voi lainata hänelle. Hän tulee pääksi ja sinä hännäksi. Kaikki nämä kiroukset tulevat sinun päällesi, vainoavat sinua ja saavuttavat sinua, kunnes tuhoudut, koska et kuullut Herran sinun Jumalasi ääntä, etkä noudattaneet hänen käskyjen säädöksiä, jotka hän on sinulle antanut. Ne jäävät merkkeinä ja ihmeinä sinun ja jälkeläisiisi iankaikkisesti. Siis tämmöisiä, mitä me nähdään, ja tietenkin tässä on Jumala kaiken takana, ja tämä kansa, jolle on paljon annettu, me on lähdetty siihen yltäkylläisyyden tielle, ja tietenkin se näkyy siinä, että ihmiset ovat uskoneet valheen tässä. Meidän pitäisi palata takaisin totuuden ja nöyryyden tielle Jumalan sanaan. Ja silloin me voitaisiin lukia niitä siunauksia. Täällä on siunaukset myös tottelevaiselle kansalle. Ja Suomi sai näitä siunauksia valtavalla tavalla. Meillä sotien päivinä täällä oli kirkot täynnä rukoilevia ihmisiä. Mä uskon, että ne edelleen tulee vielä se päivä päivien joukossa, kun ne täyttyy. Ihmiset kääntyvät pois pahoilta teiltä. Ja silloin tulee siunauksessa, että ajattele tämä pieni kansa. Sotien jälkeen, miten se uudelleen rakentui, menestykkääksi kansaksi. Paljon annettiin siinä, kun me oltiin nöyriä. Mutta sitten on lähdetty niin kuin Tuhla ja poika
omalle tielle ja niitä isoja virheitä on ollut tämä Euroopan unioni ja voisi sanoa, että samana vuonna hengellisellä kentällä tapahtui samanlainen virhe. Tuli tämä, mistä mä oon puhunut, Toronton siunausliike. Tämä torontolaisuus, missä ihmiset sätkii ja kirkuu ja sitä pidetään Jumalan työnä, kun joku sätkii hillittämällä lattialla, mistä Raamattu kuvaisi, että se on riivaaja toimii sillä. Samana vuonna, 95 vuonna, tuli kummakin liikkeet Suomeen. Onko se sattumaa, että hengellinen ja maallinen regimentti hajosi siinä? Ja sen jälkeen on niinku rajat ollut auki myös hengellisellä puolella, vaikka minkälaista virtaa on tullut. Siellä ne on myös maallisella puolella ja mä luulen, että tämä on mennyt nyt liian pitkälle. Tästä ei ole paluuta helppolla tavalla. Mitenkäs